tuo kahve kamalastaan, niin just mä kattelin, kun mainostettiin TV:ssä. Siinä nyt viivaa sinne ruokapaikkaan, se ei kehtyä meidän kahvilla. Se on 7 saakka vaan auki. Vilkastelussa teen nyt ensin, kun se matka varmaan. Vai Albatros, niin Albatros, niin joo, niin joo. Niin jos tiedämme tätä kyllä. Joo. Tuo niska oli se pupi. Joo. Tuossa on yksi, on tuolla. Mitäs? Lippani on tuolla kärjessä. Kyllä. Miksi ne käveltä sitten tapia pitkin? No joo. Rohkaisten vierestä. Matka joka paikkaan. Joo.
Ai niin, tuota paikkaa mä tarvitsin jo siellä, tuolla tuo. Tuo ei tuo. Pizzapaikka. Onko se pizzapaikka? Peltileikä. Se on semmonen varmaan mitä jaa Saksassa pankki. Tuosta en tiedä miten tuolla on. Tuossa ne koppi tuossa. Se oli 11-19, että on ollut jo tovin aikaa kiinni. Mm. Ja huomenna ei tunteekin helpottu. Suomi ensimmäisiä yleisiä saunoja, muistaakseni siitä ohjelmasta, oli tällä kadulla. Täällä oli paljon Suomen ensimmäistä, tai Suomen ensimmäinen viinatehdas, tai politulitehdas, mistä oli tullut, kun on tullut puljokot sen jälkeen sanaa käyttöön. Ihan kauhean ryyppäjä sen meno. Sitten täällä on Suomen vanhin elokuvateatteri, mikä on edelleen toiminnassa. Ai jaa.
Hansikkaan teki. Kun ja ihan tuonne pöksyyn, se on nyt jo kiinni. Tuolla on joku auki. Sold out. Tämä on omituinen kaupunki, kun kaikki on niin joko varattuja tai sold out. Kaitte mummo. Kaal, tuli kaal. Kaitte mummo, joo, se on kiinni. Tuo näyttää sieltä talolta, mikä siinä ohjelmassa esitettiin aika pitkään. Se on todella vanha. Olisi peräti kaupungin vanhin kivitalo tuo, jos mä oikein, muistan. Mikä? Tuo. Kaupungin vanhin kivitalo ehkä. Kivitalo. Missä tuli se ohjelma? Mä sitä katselin, kun mä sanoin, että olisi ollut mukava katsoa kaikki. Se oli tunnin ohjelma Tammisaarista, mikä on tullut TV:stä. Mä katsoin sitä aineesta.
oman hotellin baaria. Mm. No vietin, missä täällä on Kammantekijän katu? Mites? Tämähän oli Kammantekijän katu. Joo, niin, joo. Niin, tein sanottu vahingossa. Niin, tuli niin, ikään kuin vahingossa ihan oikein sen paikka. No ei, mä tiesin tarkkaan, kun siellä on tulossa. Nyt se motelli jatkuu tuolla toiset. Joo, siellä on huoneita. Kiitos! Hei, kiitos!